lukioissa tulee helposti, kun ne todetaan pisteeseen. Tämä on oppiva systeemi. Tuota löytyy isot kirjaimet taas uudestaan. Norpeen kirjoittaa Tamperetta uudestaan. Niin, kun mä muutaman kertaa kirjoitan tähän, niin se huomaa sen, että on joku sellainen sana, mitä mä kirjoitan yleisesti. Ja se rupeaa antaa sille sanalle sitten enemmän tilaa näyttöön, jolloin sanotaan nyt tässä tapauksessa sanoja, mitä mä oon sille kertonut, niin vähän, niin se antaa sille huomattavan suurempi määrä tilaa. Ja sitten jos saa vaikka paljon mitään tehdä, pitää nyt kursoria paikallaan suurin piirtein ja kamereita kuppaa.